Nyt tulee kuitenkin, tämä jatkuu nimittäin tämä äskeinen juttu. Nüüd see äsjane jutt, see jätkub. Nyt tulee semmoinen Jeesuksen opetuksen semmoinen hyvin mielenkiintoinen ja hieno piirre. Nüüd tuleb selline Jeesuse õpetuse siis väga meeldiv selline paik. Hän on puhunut niille siitä tee parannusvihasta. Ta on rääkinud neile nüüd seda, et parandage meelt oma vihast. Ja suurin osa niistä ihmistä ymmärtää, että ei ne pysty tekemään. Ja suurem osa inimestest saab aru, et me ei suuda seda teha. Kun viha on tehnyt pesän tänne, kuulkaa, siitä on ihan käsittämättömän vaikea tehdä parannusta. Kui viha on teinud oma pesa juba siia sisse, siis sellest on väga raske teha nagu parandust või meeleparandust. Nyt kun Raamatussa Uudessa testamentissa puhutaan vihasta, Kui Uues testamendis räägitakse vihast, sillä käytetään aivan eri sanaa tämmöistä vihastumisesta, siis selle jaoks on täitsa erinev sõna kui vihastumine. suuttumisesta. Siis pahandamine või solvumine. Ja siitä sanotaan, että älkää antako auringon laskea tämän suuttumuksenne ylle. Siis, ja öeldakse, on kirjutatud, että ärge laske päikest loojuda oma siis viha üle. Sopikaa se toisen kanssa, ennen kuin aurinko laskee, niin, eli ennen kuin yö alkaa, ennen kuin pitää mennä nukkumaan, niin sopikaa se suuttumus pois. Ehk siis enne kui päike loojub, enne kui öö tuleb ja peab magama minema, siis enne leppiga ära. Mine selle juurde, kellega on jama ja lepi ära enne. Eikö muuten hirveän tervettä? See on ju tegelikult väga nagu hea. Ennen kuin nukut, Et enne kui magama lähed, sovi. lepi ära. Miksi? Miks? Että voit nukkua. Et sa saaksid üldse magada. Mutta sitten kun siellä puhutaan tästä vihasta, siellä puhutaan aivan eri termeillä. Aga nüüd, kui räägitakse sellest vihast, siis selle jaoks kasutatakse täitsa teist sõna. Siellä puhutaan semmoista pitkävihaisuudesta, josta on tullut elämän asenne. Siis kasutatakse sellist pikka nagu vihastumist, millest on tulnud justkui elu hoiak juba. Ja tämmöiselle ihmiselle, kun sanoo, että tee parannusta, sinä kuolet, Siis kui sellisele inimeselle öelda, et lõpeta ära nüüd või paranda meelt, muidu sa sured, niin tämä ihminen vaikka haluaisi tehdä parannuksen ja tekee parannuksen, siis see inimene, kes ka isegi kui ta tahaks sellest meelt parandada, niin se tuntuu, että se ei millään kykene siihen. ta tunneb, et ma ei suuda mitte mingil moel seda teha. Koska se viha, se on minun olemus, se on mun identiteetti, se on minun suorastaan ulkonäköni, sisäinen olemus. Sest see viha on juba osa minu olemusest, see on minu identiteet ja see juba paistab minust välja ka. Mä pystyn tekemään parannuksen asiasta, Ma saan parandada meelt mingist asjast, joka on minussa jotenkin vieras asia. mis on minu sees kuidagi nagu võõras asi. Ja mä tajuan, että se ei ole minä. Ja ma saan aru, et okei, see ei ole tegelikult mina. Ja mä ikään kuin haluan luovuttaa sen Herralle, että ota tämä pois. Ja ma tahan selle ära anda ja loovutada siis issanda kätte, et võta see ära. Mutta miten minä teen parannuksen asiasta, Aga kuidas ma parandan meelt mingist asjast, joka olen minä? mis olengi mina? Tämän minä voin antaa Herralle, Selle ma võin anda issandale, mutta miten mä revin tämän täältä? aga kuidas ma selle enda pealt maha rebin või koorin? Minulle ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin antaa kokonaan itseni. Ja mul ei olegi muud valikut, kui anda ennast tervenisti. Ja nyt Raamatun kielessä se, jossa tämä viha on syöpynyt niin syvälle, niin se on niin kuin kuollut. Ja piibli keeles, kui see viha on siis nii sügavale juba ennast söönud su sisse, siis see on nagu surm. Ja nyt tuleekin kysymys, miten kuollut voi tehdä parannuksen? Ja nüüd on küsimus, et kuidas keegi, kes on surnud, saab parandada meelt. Miten se on mahdollista? Kuidas see on võimalik? Ja nyt Jeesus jatkaa, huomakaa, hän jatkaa, se ei lopu tähän, vaan hän jatkaa, hän kertoo toisen vertauksen siihen perään. Ja nyt hän kertoo, miten kuollut voi tehdä parannuksen. Ja see ei lõppe siia, vaid Jeesus jätkab nüüd lisaks selle, mis ta on praegu rääkinud, siis ta annab nüüd, siis näitab, kuidas surnu saab parandada meelt. 6-9. 6-9. Ja Jeesus rääkis selle tähendamissõna. Ühel inimesel oli viigipuu istutatud viinamäele. Ja ta tuli sellelt vilja otsima, ent ei leidnud. Siis ta ütles viinamäe aednikule,
vaata, juba 3 aastat käin ma sellelt viigipuult vilja otsimas, ent ei leia. Raiu see siis maha, milleks ta raiskab maad? Aga aednik vastas, isand, jäta ta veel selleks aastaks. Kuni ma ta ümber kaevan ja talle sõnnikut panen, ehk ta hakkab tuleval aastal vilja kandma. Aga kui mitte, siis raiu ta maha. Juutalaisessa kirjallisuudessa on hyvin tyypillistä tämmöinen, että niin kuin, isäntä keskustelee itsensä kanssa. Siis juudi nagu kirjades ja on väga tüüpiline see, et see isand nagu peab nõu endaga. Tiedättekö te, minussa minun oikeuden tunto ja minun vihaani keskustelee minun niin kuin sen säälin ja armon kanssa. Et kas olete tundnud, et minu nagu õigustunne ja minu viha nagu peab nõu selle kaastunde ja armuga minu sees? Niinhän tekin teette. Nii teette ju teie ka. Tekihän mietitte jonkun lapsenne tai rakkaanne tai ystävänne kohdalla. Teiegi ju mõtlete kellegi lähedase või armsa inimese nii-öelda suhtes vahel selliseid asju. Võtsi, minä näytän sille. Aga sa ei näita talle. Mä haluan kertoa, kuinka rakas ja tärkeä se on. Vaata, et ma tahaks talle alles näidata ja oi ei, ma tahan tegelikult öelda talle, kui armas ja tähtis ta on. Varmasti mä kerron just niin kuin nämä asiat ovat aina olleet. Mä vihdoinkin sanon, miten tämä on. Ma lõpuks ometi lähen ja panen selle asja paika ja ütlen, mida ma tegelikult arvan tast. Mä haluan kertoa hänelle, kuinka paljon mä häntä rakastan. Ei, tegelikult ma ikka tahan talle öelda, kui väga ma teda armastan. Meissä juttelee nämä. Meie sees jutustavad need. Tämä on ihan tyypillinen kuva juutalaisessa kirjallisuudessa. Siis juudi siis kirjanduses on se väga tyypillinen pilt. Ja tämä isäntä, joka siinä keskustelee kuka se oli se? Viljelijän kanssa. Se isand, kes seal siis peab nõu selle aednikuga. Se on juutalaisessa kirjallisuudessa Jumala keskustelee itsensä kanssa. Se on juudi kirjas, siis seal on aru saada, että Jumal räägib ise endaga. Jumalan laki ja oikeus ja tuomio. Siis Jumala seadus, tema õigus ja kohtumõistmine. Keskustelee sen Jumalan armon ja laupeuden ja rakkauden kanssa. Siis peab nõu Jumala armu ja ustavuse ja armastusega. Sitähän Jeesus ja Jumalakin on niin kuin samassa persoonassa. Siis seda nagu Jeesus ja Jumalgi on sama persoon, sama isik. Jumalan nimissä on annettu laki, käskyt, oikeus. Jumalan nimes on seadus, käsk ja õigus. Mutta Jumalan rakkauden kasvot ja ilmentymät ja armon ilmentymä on Jeesus. Aga Jumala siis arm ja armastus saab näo Jeesuses. Ja pyhä henki on voima. Ja pyhä vaim on se vägi. Tämä on siis niin kuin tästä samasta maailmasta tämä Jeesuksen vertaus. Siis se on nyt samast maailmasta on se Jeesuse tähendamissõna. Siellä oli kasvanut hedelmäpuu, joka ei tuota hedelmiä. Siellä oli kasvanut siis yksi viljapuu, missä ei kandnut vilja. Juutalainen vanhassa testamentissa juutalaiset opettaa, että ensimmäiset 3 vuotta tämä puu on semmoinen lapsipuu. Siis juudi õpetuses räägitakse, et esimesed 3 aastat puu on nagu siuke lapspuu. Se saa olla. Ta võib lihtsalt olla. Sitten seuraavat vuodet 4 ja 5 ja 6, se on vähän niin kuin tämmöinen nuorisopuu. Ja siis järgmised aastad 4, 5 ja 6, ta on nagu selline noorukpuu. Ja sitten 4, 5 ja 6 oikeastaan 3. tai 4. vuonna, sitten siitä pitää hakea se ensimmäinen hedelmä, eli siis 7. vuoden alussa haetaan se ensimmäinen hedelmä. Siis peale neid 4., 5. ja 6. aastat, siis 7. aasta alguses peaks saama temalt juba vilja. Ja se ensimmäinen hedelmä uhrataan Jumalalle. Ja se esimene vili, mis sealt saadakse, oferdatakse Jumalalle. Sitten se puikunapuun hedelmä on käytettävissä. Ja siis se puu on valmis, et teda võib kasutada. Ja nyt kun me katsotaan tätä asiaa tämän tiedon valossa, ja kui selle teadmise valguses vaadata seda olukorda, tämä isäntähän oli aivan käsittämättömän pitkämielinen. Siis se isand oli tohutult pika meelega.
Se kävi vuonna 7, ta käis juba aastal 7, 8 8 ja 9 ja 9, katsomasta, saisiko sitä hedelmää. et kas juba kannab vilja või mitte. Sen sijaan, että se olisi heti sanonut, että ei tule hedelmää, hakkaa se poikki. Ja selle asemel, et ta oleks öelnud kohe esimesel aastal, kui ta pidi vilja kandma, aga ei kandnud, et võtame Se ta vielä maha, 3 vuotena kävi, katso, jospa se alkas parantua. siis ta käis veel 3 aastat Kantaen. vaatamas, et äkki ta hakkab ikkagi vilja kandma. Sitten se vasta sanoi sille puutarhulle, että hakkaa se poikki. Ja alles siis ta ütleb sellele aednikule, et okei, võta ta maha. Alkukielin mukaan revi se juurinen irti maasta, Ja algkeeles ta ütleb, et rebi see juurtega koos maapinnast välja. koska siellä oli viljelystila oli niin vähän, että se revittiin juurinen pois ja istutettiin uusi. Sest seda põllumaad oli nii vähe, et sa pidid võtma taime, pidid täiesti juurtega välja võtma selleks, et teha ruumi uuele. Ja silloin tämä puutarhuri, se armon edustaja, sanoi jotain merkittävää. Ja siis ütleb see aednik, see armu esindaja, ütleb midagi märkimisväärset. Kauneinta, mitä minä tiedän Raamatusta, sanotaan nyt. Siis kõige kaunim asi, mida mina piiblist tean, see öeldakse nüüd. Tässä on minusta sillä kaunein kohta. Minu meelest see on kõige kaunim koht. Mutta puutarhuri vastasi, Aga aednik vastas, Herra, isand, anna sen olla. jäta ta veel, Herra, issand, anna sen olla. lase tal veel olla. Minä otan siitä vastuun. Mina võtan tema eest vastutuse. Minä kuokin ja ruokin ja hoidan sitä. Mina kaevan ja mina panen talle sõnnikut ja hoolitsen tema eest. Ja sitten jo ehkäpä ensi vuonna. Ja võib-olla siis järgmisel aastal. Siinä muuten ei sanota alkukielestä, että ensi vuonna. Seal ei öelda, et siis kohe esimesel aastal. Siellä on semmoinen sana kuin eistumelon. Estumelon, siuke sõna on seal loomulikult. Se tarkoittaa, anna sen olla tulevaisuuteen. Anna sen olla jonnekin tuonne tulevaisuuteen. Seal on öeldud, et lase tal olla nagu tulevikuks. Minä otan siitä vastuun. Mina võtan tema eest vastutuse. Se puu oli kuollut. See puu oli surnud. Se ei tuottanut hedelmää. Ta ei kandnud vilja. Se ei täyttänyt sitä, mitä varten se oli olemassa. Ta ei täitnud seda eesmärki, mis jaoks ta oli olemas. Tämä on hirvittävä herkkä kuva. See on tohutult selline õrn pilt. Minulla on ystäviä, Mul on sõpru, perheitä, aviopareja, peresid, abielupaare, jotka ovat koko elämänsä yrittänyt saada lasta. kes on üritanud terve elu saada last Ja he eivät vaan saa. ja lihtsalt ei saa. Ja se on niin hirvittävä niin kuin isku ja vamma siinä elämässä. Se on melkein kuin lapsi olisi kuollut, kun se, että sitä ei saa kun haluaa. Ja see on nii tohutult valus ja tugev löök sinu ellu. See on peaaegu sama valus kui lapse surm on see, kui sa ei saagi last. Ja nyt Jeesus puhuu siis niin semmoisesta herkästä ja jopa intiimistä asiasta tässä. Ja Jeesus räägib siin nüüd millestki nii õrnast ja juba intiimsest asjast. Että miten se, joka ei tuota sitä, mitä varten se on olemassa elämässä, eikä vain lapsista ole kysymys, vaan yleensä elämästä. Et miks nüüd see, kes oma elu eesmärki nagu ei täida või ta ei täida seda, miks ta on üldse loodud ja miks ta on olemas, Miten se voi pelastua? kuidas tema olukorda võib üldse päästa? Kun se on kuollut. Kuna ta on ju surnud. Se on hengellisesti kuollut. Ta on vaimulikult surnud. Niin tämä sanoo tämä puutarhalta, anna sen olla. Ja see aednik ütleb, et jäta ta veel, Kuunnelkaa tätä sanaa, anna sen olla. et lase tal olla, Jätä rauhaa. et jäta ta rahule, Älä puutu. et ära praegu veel puudu. Minä hoidan. Ja mina hoolitsen ta eest. Nyt tämä sana anna olla, pitää näille teologille sanoa, se on sama, se on kreikan kielessä semmoinen sana kuin afiemi, se tarkoittaa anna anteeksi. Kaikkialla muualla tämä sama sana käytetään sanalla anna anteeksi. Siis kreeka keeles see on siuke sõna nagu afiemi, mis siis tähendab seda, et nagu anna talle andeks. Igal pool mujal kasutatakse seda sõna selles tähenduses, et anna talle andeks, lase tal olla.
Eli tämä puutarhuri sanoo sille isännälle, että anna sille puulle anteeksi. Ehk siis see aednik ütleb nüüd oma isandale, et anna sellele puule, anna andeks talle. Ja jätä se minun vastuulle. Ja jätta ta minu hoolde, ma vastutan tema eest. Se on minun syy, jos se ei kanna hedelmää. Ja see on minu süü, kui ta siis ei kanna vilja. Tästä eteenpäin, koska minä otan vastuusi. Sest mina nüüd võtan tema eest vastutuse. Ajatelkaa, mitä Jeesus sanoo heti sen jälkeen niille ihmisille, kun se oli sanonut, että ellei te tee parannusta, te kuolette. Ja mõelge nüüd, mida Jeesus praegu ütleb kohe peale seda, kui ta on öelnud nendele inimestele, et kui te ei paranda meelt, siis te hukkute. Ja ne ihmiset, jotka tajuaa sitten, että minä olen jo kuollut, en minä pysty tekemään parannusta. Ja kuna need inimesed, kes seal kuulsid ja said aru, et ma juba olengi surnud, et ma ei suuda sellest parandada oma meelt, Nyt hän kertoo niille, siis Jeesus ütleb neile, miten kuollut voi tehdä parannuksen. kuidas surnu võib siiski parandada meelt. Se tekee se sillä tavalla, Ta teeb seda nii, että se ei tee mitään, et ta ei teegi ise midagi, vaan se antaa Jeesuksen tehdä. vaid ta laseb Jeesusel tulla ja teha. Ja tämä on ihan hirmuisen syvä kuva koko Raamatussa. Koko Raamatussa on valtava syvä kuva. Ja see on üks tohutult sügav pilt terves piiblis. Paavali kertoo ja sanoo meistä, että me kaikki olemme synnin alla ja kuolleet syntiin. Paulus ütleb, et me kõik oleme patused ja Jumala aust ilma. Ihan kaikki. Kõik. Me kaikki olemme loppujen lopuksi niin kuin se kuollut puu. Me kõik oleme lõppude lõpuks selles olukorras nagu see surnud puu. Ja meillä ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin se, mitä tämä puutarhuri Jeesus tekee. Ja meil endal ei ole mitte mingisugust muud võimalust kui see, mida see aednik, Jeesus, võib meile teha. Hän ottaa meistä vastuun. Ja tema võtab meie eest vastutuse. Hän antaa sen elämän. Tema annab selle elu. Hän vaihtaa mullan meidän sen puun ympärillä ja lannottaa sen ja antaa sille aikaa. Tema vahetab mulla selle puu ümber ja istutab ta ümber ja paneb talle sõnnikut ja annab aega. Ja nyt meidän on hyvä tietää, että Jeesus on tämä puutarhuri. Ja meil on nüüd hea teada seda, et Jeesus on, kes on see aednik. Se on se sama puutarhuri, joka sanoi kuolleelle Lasarukselle. See on see sama aednik, kes ütles surnud Laatsarusele, Tule ulos. tule välja. Tai sille Jairuksen tyttärelle, Või sellele Jairuse tütrele, kuolleelle tyttärelle, surnud tütrele, nouse. tõuse üles. Ja syntiin kuolleille Jeesus on ristillä tuonut elämän. Ja need, kes on patu pärast surnud, neile on Jeesus toonud ristipuul elu. Ja siksi hän on meidän ainoa pelastaja. Sellepärast tema on meie ainus päästja. Ei kenessäkään toisessa nimessä ole pelastusta, paitsi Jeesuksen nimessä. Mitte üheski muus nimes ei ole päästet kui ainult Jeesuse nimes. Ja se Jeesuksen nimi on niin voimallinen, Ja see Jeesuse nimi on nii väeline, että sinä, joka koet, että minä olen kuollut, et sina, kes sa tunned, et sa oled surnud, mä olen vihaan kuollut, ma olen oma viha sisse surnud, mä olen katkeruuteen kuollut, ma olen kibestumisesse surnud, mä olen pettymykseen kuollut, ma olen pettumusse surnud. mä en ole tehnyt sitä, mitä minun piti tehdä. Ja ma ei ole teinud seda, mida ma pidin tegema. Ja minä en ole tehnyt sitä hedelmää, mitä varten minä olen. Ja ma ei ole kandnud seda vilja, mille pärast ma olen olemas. Minä olen kuollut. Ma olen surnud. Ole vaan. Ole siis. Kunhan olet Jeesuksen käsissä kuollut. Kui sa oled Jeesuse kätel surnud, Sillä hän on se ainut, joka kuolleelle voi antaa elämän. siis tema on ainukene, kes surnulle saab anda elu. Ja pahin kuolema on se, kun ihminen kuolee synnin takia iankaikkiseen niin kuin kadotukseen. Ja kõige hullem on see, kui inimene on patu pärast surnud ja läinud igavesse hukatusse.
parasta siinä on, että Jeesus pelastaa tällaisen ihmisen. Ja parim on see, et Jeesus on võimeline päästma sellist inimest. Siksi se on yksin Jeesuksesta, Sellepärast see sõltub ainult Jeesusest, siksi se on yksin uskosta ainult usust ja siksi se on yksin armosta. ja ainult armust. Anna sen olla. Jäta ta veel, Anna sille anteeksi. anna talle andeks.